jos me halutaan itse voida hyvin, niin me ei voida yksinämme voida niin kuin valtavan loistavasti hyvin. Me tarvitaan niitä muita ihmisiä siinä ympärillä. Jos kaikki muut voi huonosti, niin silloin tavallaan se niin kuin sun omakin hyvinvointi alkaa heikentyä. Eli se kannattaa panostaa myös muiden hyvinvointiin ja muiden siihen olemiseen ja yhteenkuuluvuuden tunteeseen, koska silloin jokainen voittaa, kun pääsee mukaan siihen yhteisöllisyyteen. Oikeastaan meidän yksinäisyystutkimuksissa, niissä niin kuin ulossulkemisen eli niin kuin ostrakismin tutkimuksissa, niin tärkeintä tai ehkä semmoinen hätkähdyttävin tulos, mikä toistuu aina sekä pienillä lapsilla että sitten isommilla nuorilla, on se, että kuinka paljon se oikeasti satuttaa. Yhteisöllisyys, se niin kuin, he vaatii sen, että me ollaan osa jotain yhteistä ja meillä on paikkamme jossain ja me halutaan rakentaa sitä yhteiskuntaa ja yhteisöllisyyttä yhdessä. Että semmoinen ihminen, joka kokee olevansa ulkopuolinen, niin hänellä on oikeastaan kaikki ne psykologiset perustarpeet, myös se niin kuin yhteenkuuluvuuden tunne ja autonomian kokemus ja kyvykkyysuskomukset, niin kaikki ne jotenkin suljetaan pois. Eli silloin alkaa ajatella, että tavallaan ei ole mitään merkitystä, se on ihan turhaa yrittää tai olla tässä. Että jollei me olla yhteisö, yhteiskunta tai jollei me koeta yhteenkuuluvuutta, niin silloin me koetaan olevamme aika turhia ja merkityksettömiä. Mielestäni laadukas kohtaaminen on kaikki semmoinen, missä sä niin kun koet tulevas kohdatuksi ja nähdyksi ja kuulluksi. Et se voi olla se, että joku tervehtii sua kadulla. Se voi olla, että naapuri kysyy, että mitä sulle kuuluu ja hei, miten menee, tai että onko sun tomaatin taimet itänyt takapihalla, että mulla ei ole oikeastaan niin kun ihan mitä tahansa, missä jotenkin niin kun sut nähdään ja huomataan ja kohdataan. Usein puhutaan, että pienet teot, että ne on vaan semmoisia pieniä tekoja tai ei niillä oikeastaan, että ei ne nyt isoja asioita, mutta mun mielestä pienet teot on ne kaikkein tärkeimpiä, koska kukaan meistä ei voi tehdä paljon jotain isoja, valtavan suuria tekoja. Oikeastaan suurin osa meistä ei ikinä kykene tekemään mitään isoa, mutta kaikki me pystytään tekemään pieniä asioita. Ja loppujen lopuksi semmoinen niin kuin iso asia, niin se rakentuu niistä pienistä. Niitä me voidaan tehdä ja niitä me pystytään tehdä. Mitä enemmän me tehdään, niin sitä niin kuin isompi, suuri kokonaisuus siitä kaikesta syntyy.